mihin sä oot mut oikein laittanut? Tässä on Torax hiihto- ja kuntoilulaite. Tästä meiltä löytyy sauvat, vauhtipyörä, mittari ja kiskot. Se on kokonaisvaltainen harjoituslaite, joka sä pystyt harjoittelemaan sillä koko kehoa. Eli niin kuin varpaista hiusten päähän asti niin kuin koko vartalon alueella sä pystyt tekemään sillä ojentajille, keskivartalolle, koko vartalolla hommia, joka kehittää sua. Siitä rupeat vetämään tasatyöntöä. Aha. Tasatyöntöhän on perusliike niin sanotusti hiihtämisessä. Sillä sä teet hommia, se auttaa ojentajia nimenomaan ja käsivarsiin, sit sä teet keskivartalolla hommia takareisillä ja pakaroilla, eli koko vartalolla teet töitä. Siitä hyvä noin. Nyt otat keskivartaloa käyttöön, että nostat kropan suoraksi. Siis täällä ylhäällä. Juuri näin. Tässä muuten vaatii tätä keskivartalon hallintaa, että tässä niinku pysytään, koska lähtee nämä sauvat eri tahtiin helposti. Tää on nimenomaan suunnattu erittäin hyväksi keskivartalon laitteeksi. No, tämän voi ottaa myös hiihtoharjoitteena, eli hiihtäjällekin suunniteltu ja hiihtäjähän tämän on kehitellyt. Mutta niin kuin sanoin, tämä on kuntoilulaitteena kaikille meille erittäin hyvä. Just sen takia, kun täällä tehdään koko vartalolla hommia. No niin Heidi, mikä päin se ottaa sulle eniten? Niin kuin mä sanoin tässä alussa, niin tuohon keskivartaloon. Aika hyvin. Se ottaa nimenomaan myös takareisia pakaroja. Voit tehdä siihen pienen muutoksen harjoitteluun, kun tuut ylös, nouse pohkeille ja lähdet tuuppaan siitä alaspäin. Eli juuri noin pohkeet ja sitten oikein rivakasti käytät sitä keskivartaloa siitä kun lähdet. No huhhuh. Eli siinä vaiheessa kun sä unohdat käyttää keskivartaloa kokonaisuudessaan, niin sulla tasapaino pettää ja huomaat sen, että liike lähtee hairailleen. Kuinka pitkään tällä sit kannattaa niinku tehdä, että siitä on hyötyä? No, tässähän ollaan, katos tänne, nyt ollaan tehty tämmönen aloittelijan 8 minuutin setti, joka tuntuu, mutta eiköhän me hypätä suoraan tänne 15 minuutin voimareeniin ja ruvetaan tekemään. Ei pidä tehdä liian helpoksi mulle tätä elämää. Ei, eli lähdetään tekemään vuorotyöntöä nyt. Eli siinä joudutaan vielä kompensoimaan enemmän keskivartaloa ja tasapainoa. Ja kun sä teet vuorotyönnöillä, niin teho vaikuttaa myös kylkiin paljon enemmän. Eli siitä vuorotyöntöä. Vieläkö pystympään pitää tulla? Se rupeaa olemaan hyvä. Sitten taas voit nostaa vähän pohkeille, kun tuut ylös. Tämä muuten huomaa, että ottaa tää vuorotyöntö niin enemmän tonne selkään ja alaselkään. Se ottaakin. Siinä tulee enemmän sitä kiertoliikettä. Se ottaakin, koska siinä joutuu edelleen käyttämään keskivartaloa ja myös kylkiä mukana, että sä pysyt tasapainossa. Niin sen huomaa silloin, että se ottaa myös selkäpuolella ja kylkiin eri lailla. Kyllä, ja totta kai sitten käsivarsiin niin ihan eri lailla. Joo, kyllä. Muuta kuin jatketaan. Onko hyvä? On. Nyt on hyvä. No, vähän vauhtia voit laittaa lisää terävyyttä. Sitä ruvetaan niinku heti ja tässä alussa. Suoraan huipulle. Joo. No niin, otetaan stoppi tähän kohtaan. Mä kerron sulle seuraava. Eli lähdetään tekemään taas tasatyöntöä normaalisti, mutta tehdään se yhdellä jalalla. Siinä tulee myös tasapaino mukaan. Ja kun sä rupeat enemmän käyttämään keskivartaloa, sä miettimään sitä tasapainoa, niin tehokkuus vaan kasvaa. Sä et voi olla tosissaan. Mä oon aina tosissani. Annat mennä vaan. Taas pidät keskivartalon kovana. Koko ajan jalka tässä, siis tässä. Siinä juuri. Voit ottaa alkuun kahdella jalalla sen vauhtiin siitä. Ja nyt toinen jalka ylös ja annat mennä. Nyt joudut vielä käyttämään enemmän keskivartaloa ja ajattelee sitä tasapainoa. Niin kuin näet, se ei ole helppoa, mutta se ei ole myös mahdotonta. Voit vaihtaa jalkaa siitä vauhdista. Tää on oikeesti. Tää olisi ehkä pitänyt tehdä ensimmäisenä tää yhden jalan liike, koska nyt rupeaa olemaan jo kauan mä oon tehnyt. 10 minuuttia, ei sitäkään. No 10 minuuttia. Varmaan pikku hapotus on tässä kohtaa jo, mutta tää ottaa vielä ne huiput sieltä keskivartalosta ja tasapainosta pois, niin saadaan kunnon tuloksia. Niitähän mä haluan. Norjassa näitä näkee jo soutulaitteiden sijassa monta rivissä ja toivottavasti myös Suomessakin kohta. Ihan mahtavaa. Hyvä. Mutta hei, meillä on 2,5 minuuttia vielä jäljellä reenistä. Pistät siitä sauvat laulaa. Minähän laitan keskistä. Ja kun noin kovassa kunnossa oot, niin mä nostan sulle vähän vastusta tosta. Nyt pistät täyttä menee vaan ja mä jatkankin tästä matkaa.
Ensikäyttäjäksi meni ihan hyvin odotetusti, että hiihtotausta ei hirveästi ole, mutta pystyi täyden reenin tekemään ja varmasti syke nousi ja hiki tuli. Ja siitä huomaa, että tämä laite ei ole pelkästään hiihtäjille suunnattu, vaan kaikille meille. Ihan mielettömän hyvä.